Kyllähän Bemarissa on aina se tietty hohto. Se on niinku, kuitenkin kun se ei ole Puolassa tehty Mersu, niin kyllähän se on aika kiva auto. Ihan makea näköinen, aika urheilullisen näköinen. Erityisesti takavalot, mä tykkään niistä. Siistihän se kosikaa pienen. No on aika semmonen vetävän näköinen peli kyllä, että linjakas. Kymppi miinus. Kasi. Jos varmaan tonne ysin puolelle menis. Ysi. Kasi. Varmaan aika nuori. Ehkä menestyvä. Sporttinen. Se ei ole kauheasti valtion virkamies, se on enemmän yksityisen yrityksen palveluksessa. Ja sitten ehkä semmoinen, joka tietotekniikassa tai jossain muussa semmoisessa alalla toimii, joka tällä hetkellä jolla menee hyvin. Varsinkin kun Bemarista aika paljon on työsuhdeautoja.